Allez, comment est-ce que t'as gagné, j'ai besoin d'un chicken là, là d'un penny. Ua, mikäli ja passion se oli. Ja mä en kauhean, mä yleensä kiroilen ja välillä kiroilen ja... Niin. Mä joudun ehkä muuttaa paikkaan. Piip! Koska en saa kertoa. Niin, että haluaa. Niin, kun mä en vielä sais. Mä en ole saanut keneltäkään lupa sanoa, mihin mä muutan. Ja mä muutan semmoisen paikka kuin piip. Aha, I am different. Huom, ehkä. Niin. Mä ehkä muutan paikkaa nimeltä piip. Niin kaikki, ketkä kattoo mua, niin... Oh. Taas kuuli se ääni. Se oli semmonen miehekkäin kuulonen ääni. Joti. Mä en ole Mä tiedän, mistä se kuului. No. Mä ne pois, se kuului tuosta. Tuosta. Ai jaa, mä aina luulen, että se kuului jostain kakkapäädestä. En mä pelänny sitä oikeesti. Mä oon vähän säikähdin. Otetaan se pois. Mä en viitti mulla pelottaa. Ja nyt mä oon katsoa kaikki vettelijät, että missä ihmiskotissa se on. Missä se yleensä syntyy? Se syntyy samasta kuin toi banja. Elikkä mistä? Pelkkä se tulee randomina sun huoneeseen ja sun pitää laittaa maski päähän. Oh. Ai joo, heti kun me ollaan saatu muutama tyyppä vielä, niin tullaan siitä rivi. Me vähän niin kuin tehdään yksi rivi kerrallaan. Niin me tullaan tekemään se yksi rivi. Ja tiedätkö, että sinä tulet huutamaan Nightmareista tai Nightmare Fighterista, koska sulla pitää olla kuollut. Ei sun tarvitse. Se ei tule koko ajan. Niin, mutta kun mä oon varalta. Mä oon varalla. Pelossa. Boniak, viittekö sä tulla kuvaa, jos sä istut siinä penkillä samalla? Ootkapa hetki. Kuva. Okei, selvä. Elikkä nyt Boniak kuvaa. Kattokaa, vaikka mun kädet on tässä. Joo, ja me tulee myöskin mun kanavalle tulee yksi video tästä. Hei, venttiili. Mitä venttiileistä? Aina kuin tukia. Tässä on venttiili. Mistä sä painoit? Saanko kertoa yhden kikan myöskin? No. Saanko näyttää? Ei. Ainakaan oh. Tässä. Tässä kohdassa itse. Aha, I am time your friend. Aha. Me ollaan kohta voitettu täyvä. Ja tässä samalla näkyy, että mitä Toibanille kävi. Eli tää on vähän niin kuin Toibania. Hei! Ai joo, mä en edes huomannut. Sun pitää välillä katsoa. No se, että mä saas päälle. Se menee näin. I am fortunate. Oh, oh, I'm fortunate. I'm gonna do a sleepy thing. And I am gonna do... Kuka sitä laulaa? Bebe. Mikä on mun bebe? Se on se, joka... Ai joo, kun se laulaa sen, niin joku random animatronics tulee. Ai kun niin on se joka pöritys. Joo. Aha, I am fortunate. Ihan kohta sä voitat. Jee, voitin! Tätä aikana käy. Siinä jäi yksi nanosekuntti. Hujaus! Eikö tää voitettu? Ja tänään tulee vielä 3 videota tästä. Elikkä siis... Joo, ei kiinnostaa. Se...
Elikkä nuo kolme tulee vielä tänään ulos. Ja sitten huomenna tulee koko tämä rivi. Niin. Lisokasi. Ja sitten huomenna aloitetaan tästä. Niin. Mutta tähän videolle tässä on moi!